Mestispelaajien arki ei aina ole pelkkää juhlaa. Sarjan puoliammattilaistatuksen vuoksi pelaajien päiviin mahtuu pelaamisen harjoittelun lisäksi myös päivätöitä, opiskelua ja perheellä. Aamuisin käydään reenaamassa, jos päästään, kaikki ei pääse, mutta suuri osa pääsee. Sitten mennään, osa menee kotiin, osa menee kouluun, osa on töissä, sitten tullaan takaisin hallille. Meillä on sitten 7 aikaa rupeaa reenit ole ohi, että sitten mennään kotiin. Et osalla on tietty päivä aika raskaa, että jos on töissä ja tulee suoraan töissä tuohon reeneihin, niin kyllä se päivä käy aika pitkäksi, mutta et osalla on tietty sitten hiukan helpompaa, kun ei tarvitse olla töissä. Saavuttaakseen unelmia ja tavoitteita huippu-urheilijan on tehtävä useita erilaisia uhrauksia. Sitä Valtola ei kuitenkaan koe negatiivisena asiana. Totta kai se vaatii niinku tietynlaisia uhrauksia, että joka viikonloppu ei voi lähteä kavereiden mukaan, vaikka haluaisikin, mutta en mä ehkä koe, että se on niinku uhrauksia, sinänsä mulle uhrauksia, että kuitenkin niin tärkeä asia aina ollut, että kyllä on valmis aina ollut tekemään sen, mitä se vaatii. Sensaatiomaisella tavalla Mestiksen eliittiin nousseen Valtolan pelipäivät noudattavat tiettyä kaavaa. Mun pelipäivä, niin se alkaa aina tuosta aamujäältä. Hyvä terävä pelipäivä aamuja siihen ja siitä hyvä fiilis. Ja siitä sitten tuonne Maunon syömään lounas. Siinä on hyvät ruuat ollut ja siitä sitten pikkuhiljaa kohti kotiin. Kotona sitten muutama tunti aikaa ottaa vähän lepoa ja pelaa ehkä pari peliä FIFAa siihen. Ja sitten alkaa valmistautua siihen. Se ei ihan illan peli. Sitten mä oon tavallisesti niin kävellyt tänne kotipeleihin. Et mun mielestä se on hyvä tapa valmistautua näihin kotipeleihin. Hallille saapuminen pelipäivänä ja joukkuekavereiden näkeminen pitävät Valtolan mukaan huolen siitä, että tunnelma joukkueen sisällä säilyy positiivisena. Onhan siellä kopissa aina hyvä fiilis, että niinku kyllä sen niinku aistii, että se on erilainen päivä kuin reenipäivä. Että pelipäivänä ei kyllä ketään tule niinku ikinä nyrpeä naamaa sinne koppiin. Että kyllä siellä niinku aistii sen, että kaikki on mukaisia jutuissa ja se meininki on niinku hyvä silloin pelipäivissä. Yksi kaavan rikkova tekijä kuitenkin löytyy, sillä Valtolan tradenomiopinnot Turun ammattikorkeakoulussa sekoittavat ajoittain pelipäivän rutiineita. Sitten jos on mentävä kouluun pelipäivä, niin sitten sinne kouluun mennään ja tehdään ne kouluasiat. Et se vie ne normaalit rutiinit niinku pois siitä, mutta en mä aina se niinku yleensä haitata kauheasti. Et se on nyt pakko vaan niinku mukautua sit siihen, että näillä mennään. Kun pelipäivän tärkeimmät rutiinit on saatu hoidettua, siirtyy pelaajien fokus itse otteluun. Ottelun aikana joukkueen sisällä vallitsee äärimmäisen keskittynyt tunnelma. No sit on ehkä vähän niinku keskittyneempi ja se tietty riippuu aina siitä, että millainen on niinku, tai miten peli on edennyt, että välillä siinä on niinku paljonkin niinku, paljon puhutaan ja tälleen, jos on niinku jotain puhuttavaa, mutta sit taas jos on niinku, pitää keskittyä, niin sit kyllä porukka keskittyy. Valtolan mukaan hierarkia joukkueen sisällä on selvä ja otteluiden aikana äänessä ovat tietyt pelaajat. Kyllähän se kokenut kaarti niinku eniten siellä äänessä on, niinku, että Birkki ja sitten tietty kapteeni Kuru ja kumppanit, niin kyllä heillä on omalla tavallaan niinku tämmöinen johtamisen meininki siinä mukaan. Ja sitten on tietty, jos äänekkäistä pelaajista puhutaan, niin Lehtosen Mattias on kyllä niinku sitten ehkä äänekkäin pelaaja. Kaikki ottelun aikana tapahtuva tekeminen tähtää vain ja ainoastaan joukkueen yhteiseen tavoitteeseen, jonka saavuttaminen aiheuttaa pukukopissa lähes eufoorisen tilan. Onhan voiton jälkeen niin aina kopissa aika niin hieno fiilis ja silleen, kun yhdessä ollaan saavutettu se, niin kyllä se on tosi niin semmoinen tavoitteellinen tila, että päästään siihen voittojen jälkeen. Mä annan nyt puheenvuoron, kun viikonloppu onnistaa mun mielestä. Number 55. Mikä? 55 vai? Okei. Hieno suoritus, hieno kolmas erä ja eikä muuta kolme pisteellä. Lyhyt on Mestiksessä voiton huuma ei kuitenkaan kestä kauaa. Edellisenä iltana komean 6-0 voiton pelitoista napannut Tuto matkustaa eilisen vastustajansa vieraksi jo seuraavana päivänä. Ennen lähtöä Heinolaan Marli-areenan Uumenissa ehtii tapahtua paljon. Vieraspelipäivä etenee yleensä sillä lailla, että riippuen tietysti kuinka pitkälle lähdetään, niin kokoonnutaan hallille ja välillä aamuja, että jos on lyhyempi vieraspelimatka, että otetaan pienet lämmöt siinä ja sitten syödään hyvät ruuat, kokki Viitasen tekemät safkat siinä hallilla ja sitten lähdetään yleensä bussilla liikkeelle, kun täällä ei paljon Finskillä lennellä, niin päästään maanteitä kiitämään sitten.
minne sattuu milloinkin. Joukkueen matka Heinolaan taittuu mukavasti tilausajolla. Bussimatkan aikana pelaajilla on useita erilaisia ajanviettotapoja. No kyllä se takapenkki mölyää kortinpeluussa ja sitten osa meistä on vähän rauhallisemmin siellä etupäässä bussia ja kattelee Netflixiä ja lukee kirjaa tai jotain muuta vastaavaa, muuten vaan rauhoittuu ja kuuntelee musiikkia. Sillain se matka yleensä kuluu. Ottelun jälkeiset rutiinit eivät juurikaan eroa, oli kyseessä sitten koti- tai vierasottelu. No ei, ensin siinä samat rutiinit kuin kotipelinkin jälkeen, että pieni loppuverryttely ja ruuat sitten syödään jossain aina vieraspaikkakunnalla, välillä parempaa ja välillä vähän heikompaa. Sitten lähdetään taas nuolemaan asfalttia kohti Turkua. Kiitos seurasta. Muistakaa seurata meitä myös jatkossa ja nähdään hallilla.